Jos ihmisiltä kysyy heidän elämänsä tarkoitusta ja päämäärää, vastaus on yleensä onnellisuus. Ihmiset haluavat olla onnellisia, saada täytymyksellisen elämän, terveyttä, perheen, ystäviä, matkustamista, vaurautta, olla vapaita ja niin edelleen. Mutta se on sanottava, hän joka pyrki tällaisen onneen tässä maailmassa jää tähän maailman loukkuun. Nykyään se on totta yhä useammin. Hän, joka voi käyttää rahaa, määrää. Lukemattomia salaliitoja solmitaan joka päivä, Bilderbergit, Atlantic Bridge, World Economic Forum ja niin edelleen. Niissä ovat yhdessä suurten pääomakeskittymien hallintoelimet, kuten esimerkiksi BlackRock tai Bertelsmann säätyä ja vastaavat self-made ihmisistä koostuvat järjestöt, jotka kaikki antavat maailmalle self-made hengen tai paremminkin epähengen. Kaikki eurooppalaiset yhteiskuntamallit ovat antaneet ostaa itsensä ja ne ovat tulleet tiensä päähän. On kasvanut uusi onnellisuuden tavoittelijoiden sukupolvi, joka haluaa vain saada oman nahkansa kuiville ja joka rosvoparonin tavoin ei välittää laista, vastuusta tai sosiaalisista kysymyksistä. He ottavat sosiaalisia arvoja vannerinat käyttöön vain siksi, että se hyödyttää heidän imakoaan ja siksi heidän lompakkoaan. Edward Benäs kävi jo tämän keskustelun teollisuuspomojen kanssa ja sai heidät ymmärtämään, että pehmeä julkinen kuva peittää julmuudet. Nykyaikainen kapitalismi on yhtä armoton kuin ennenkin, mutta ulkoisesti se on vain mukavampi Huolehtivaisempi ja ystävällisempi. Teot pysyvät samankaltaisina. Lisäksi rahan määrä on kasvanut niin nopeasti, että sitä on tarpeeksi, jotta tiedotusvälineet saadaan mukaan juoneen. Näin kaikki kansalaisten valvontakeinot on ostettu. Kansallisen yhteiskunnan lakkauttaminen on toinen askel. Tuloksena on pakanallinen. Oman edun tavoittelun uskonto. Jos ihminen siis pyrkii onnellisuuteen tässä maailmassa, hän tekee sen väistämättä tämän maailman laskelmoivaa henkeä. Rahan uskonto on tietenkin aina ollut olemassa, mutta sitä ei vain havaittu, koska sitä pidettiin vastenmielisenä. Ja syystäkin. Nykyään tiedotusvälineet kuitenkin esittävät meille päivittäin meren rannalla sivaitsevia huviloita menestyksen kuvina. Myös sinun täytyy päästä sinne. Tämä kimalteleva klamuomaailma on tarttunut meihin kaikkiin. Ne, jotka ovat olleet siellä, ovat luonnollisesti pettyneitä sen maailman suureen tyhjyyteen. Ihminen on erilainen. Hänellä ei ole Kama Saksan henkeä. Ainoastaan sairaat aikuiset tunnetasolla loputtoman murrosikän juuttuneet, kiiroutuneet ongelmatapaukset muuttuvat sielultaan tuolaisiksi. Sieltä he etsivät tyydytystä ja kehuskelevat sitä. Bilderbergin piirien ihmiset ovat eksyneitä sieluparkoja, eivät muuta Seuraavaan ruttoiseen hengenvetoon he menehtyvät. Siksi, koska kaikki on tyhjää, nämä suuret teollisuuspiirit tekevät sitä, mistä vielä saavat potkua. Ne varastavat viattomien ihmisten sielut raiskaamalla kaiken, minkä voivat. He ovat sairaita ja saavat muutkin sairastumaan. Heillä ei ole henkeä, heillä on vain loputon ahneus, joka ei koskaan tyydyty. He eivät ole kyenneet menemään polvilleen ja myöntämään totuutta siitä, keitä he ovat. He uskovat itseensä, mutta samalla he peitävät sen tosiasian, että huomenna he ovat jo kuoleita. 3000 vuotta sitten Taavit oli viisaampi. Rikkaus on tylsä ja tyhjä. Siellä ei ole onnellisuutta. Siellä on vain aineettomien intohimojen olkiktulia, jotka palavat kuin kipinät ja joiden valo ei valaise mitään. Tässä kaikessa ei ole mitään uuta. Sukupolvellemme osoitetaan nyt, että maailma on kykenemätön antamaan itselleen merkitystä. Valhe, petos ja pettymys ovat tällaisen elämän todellinen sisältö. Onni polun päässä on vain oletus. Ajatellaan linjaa, joka etenee aasta b ja c ja sitten t koska lopussa on päämäärä, kerätty tieto tai menestys ja toivottavasti onnellisuus. Onnellisuus lineaarisen prosessin tuloksena. Ekaluokalaisen, jonka on tarkoitus ratkaista matematiikan tehtävää, on opittavaa näkemään, tuntemaan ja ajatelemaan lineaarisesti. 2 plus 2 on neljä. Tämä vasemmalta oikealle kulkeva lukusuora opettaa hänelle, että merkityksettömien asioiden muodostaman rivin lopussa on tulos. Menestys, onni, taivas ja niin edelleen. Hänen käsityksensä mukaan ihminen muodostaa viivan, jota silmät eli keho seuraavat tullakseen palkituksi lopussa. Lähes kaikki ajatukset länsimaissa noudattavat tätä lineaarista logiikkaa, joka ulottuu jokapäiväisestä työstä tuonpuoleiseen palkkioon. Itämainen logiikkaa, jossa ortodoksisuudella on yhä osuutensa, tuntee kuitenkin myös karavaanin, joka pyrkii autiomaan läpi kohti päämäärää. Autiomaassa oleva keidasta ei itse asiassa nähtä päämääränä, vaan kaikkialla läsnä olevana tässä ja nyt. Tämä ajattelu ei muodosta linjoja, se ajattelee tässä ja nyt, missä seisoo, ympyröittynä syvimpiin syvyyksiin ja korkeimpiin korkeuksiin, transformoimalla itsensä prosessin aikana, eikä päädy lopulta totuuteen nimeltä neljä, vaan rakasta ensimmäistä kahta yhtä paljon kuin toista kahta ja plussaa, ja kaikki ovat myös ihania. Heideggerin käsite Heitetyksi tuleminen on tässä yhteydessä sopivampi. Ihminen heitetään keskelle elämään, joka kehittyy keskittetysti ympyrämuotoisesti ja orgaanisesti eikä lineaarisesti. Lännen lineaarinen logiika johtaa kuitenkin siihen, että kaikki menee pilalle, koska päämäärä yksin lupaa onnea. Siksi maapalloa riistetään ja saastutetaan, siksi elämää tuhottaan vastuuttomasti, koska vain päämäärällä on merkitystä. Ehkä muistamme myös vanhempiemme logiikan omasta elämästään. Alussa et ole mitään, rakennat ja lopulta olet oman yrityksesi pomo tai olet ainakin rakentanut talon ja istuttanut omenapuun. Ihmiselämä on kuin kaksi plus kaksi on neljä, tarkoituksenmukainen tehtävä, joka on ratkaistava. Se, että tämä logiikka tuhua Jumalan luomistyötä, on jo huomattavissa, mutta ongelmaan ei ole ratkaisua, koska pysytään päämäärä logikassa. Minä saan onneni. Ajatellaanpa vaikka johtamistekniikoita, joita opetetaan kaikkialla ja tavoitteellista viestintää, yritystavoiteita ja kaikkia sitä hölynpölyä, joka kuluttaa kaikki elämän voimat vain päätyäkseen, ai minne, neloselle, missä se on, neljä, tehtävässä kaksi plus kaksi on neljä, ja miltä se näyttää. Johtajat haudassan rikkinäiset perheet, hajoavat kulttuurit ja niin edelleen, koska kaksi ja kaksi eivät merkitse mitään matkalla neloseen. Ne putoavat alas, ulos ja syrjään. Mitä se nyt on, onnellisuutta? Kristity elää tämän maailman keskellä, mutta hän ei ota egoaan vakavasti. Hänen onnensa ei ole hänestä itsestään lähtöisin niin sanotusta antropologisesta käänteestä lähtien ihminen, eli itse asiassa hänen ajatuksensa ja tunteensa on koko maailman lähtökohta ja päämäärä. Kaikki muu oman maailman ulkopuolella on mielikuvitusta, unta, harhaa. Tämän myötä kuljemme peilisalissa, jossa kaikki vastapäätä oleva oikeastaan vain heijasta itseämme. Itsensä peilämisen voi tunnista siitä, että viime kädessä kaikki pyöri itsemme ympärillä. Voit siis kysyä itseltäsi, onko kyse minusta vai toisesta ihmisestä, olenko Jumalan kanssa vai itseni ja tunteideni kanssa teenkö hyviä ja rakastavia asioita toiselle ihmiselle ja rakastanko vihollisiani, koska se vie asian äärimilleen. Onnellisuus tarkoittaa, että löytää oven ja astu siitä ulos, tullakseen ulos itsestään, ei kuten maailman luule, juopumalla tai muuten tissosioimalla, koska se ei ole ulostulemista. Meidän on tultava Jumalan luo. Tässä ylivoimainen kysymys on Jumalan kysymys. Rakastatko minua? Minä? Ei, minä en ole tärkeä. Mutta voin tulla osaksi sitä, joka on luonut kaiken. Tie siihen käy ruumin kautta. Sen ruumin kautta, joka seisoo keskellä kirkon liturgiassa ja ylittää ruumin Jumalan maailmaan. Hengessä ja laulussa samojen sanojen uskollisella toistamisella. Ihminen, joka ei ymmärrä tätä, on yhä kiinni valistuksen ajassa autonomisen yksilön näkemyksessä, ja hän karttelee Jumalan rakkautta. Tunteet ovat olemassa, kuten omenapuu tai auto. Paitsi että ne eivät vie meitä mihinkään, ne ovat olemassa, mutta taivas on muualla. Jokainen, joka rakastaa, tekee kaiken vapaaehtoisesti rakastetun puolesta. Tämä on vapautta itsestä, vapautta epäitsekkääseen palvelemiseen. Kristillistä vapautta ei ole ilman sitoutumista Kristukseen. Jos ei ole rakkautta, usko ei ole mahtolista, koska usko on tekemistä. Jumalan katsominen. Jumalakatsomus on silloin kaikkien tunteiden loppu, silloin niillä ei lopulta ole merkitystä ja ne on voitettu. Onnellisuus ei, paljon enemmän. <totipäät> <tärkeitä>